Tervetuloa uuden videon pariin. Olen täällä. Tänään meillä on kaksi juttua. Tämmönen huone. Philips Hue järjestelmä. Tämmönen kaukoinen. Tämmönen mitä voi käyttää kaukana. Tällä ei kaukana. Tälle. Tai sitten laittaa telineenä seinä. Nyt me katkaisena. Tänne voi asettaa erilaisia toimintaa. Eli vaikka että himmentää, kirkastaa. Tai sitten sammuttaa ja laittaa päälle ja muita ominaisuuksia, mitä haluan, niin voi laittaa tänään. Ja sitten voi muistaakseni leikko. Mä en muista tarkkaan, montako tänne oli voi, mutta se loppas sitten näkyy, montako sinne voi laittaa, mutta sinne voi laittaa niitä, olisiko ollut 6 tai jotain sellaista, niin mä tunnen, mä pikavalintaakin voi laittaa. Tunnella pikavalinta tarkoittaa vaikka, että yksi pikavalinta olisi vaikka niinkun... keskiyö. Vaikka Magic keskiyö. Ja sitten vaikka olisi relax, eli rauhoitun ja sitten tai... Sitten olisi toi... Sitten vaikka normaali energiitse, sitten olisi kaikki muuta, niin voi päivittää sillä. Ja sitten voi asettaa tänne vaan, että mä aion laittaa tänne, että mä oon laittanut mun 6 pikavalintaa tunnelmatiloille. Ja sitten mä oon laittaa, että pois päältä ja päälle ja sitten himmentää ja kirkastaa ja näin pois päin. Mut just mulle tuli taas samoin kuin äsken, niin palataan kohta kepessä. Ja näin voitais samalla tästä kääntää tähänkin ympäri. Tää hajusti. Ammentelee just tää ikkuna viikon päällä ympäri. Tää hajusti puolesta ja kuukauden ja tätä sitten viikon välein aina käännetään tikku ylhäällä. Niin tää toinen menee sitten kostumaan tänne. Eli ottamaan sitä hajustetta lisää ja sitten tää mikä on jo kostunut siellä viikon. Tulee sitten yläpuolelle. Tuoksuttamaan lisää sitä tuoksuja. Toinen oli kostumaan sitä. Toinen pois. Toinen päin. Näin. Jatketaan. Ja sitten se toinen juttu, mitä mä sanoin, että meillä on toinen juttu, mitä tän lisäksi sitten on ostin, tai siis niin on kaksi, niin tämmöistä niinku, tai toiset jutut, kaksi, no kolme tuo toista. Ja sitten tää on farkut, slim fit farkut, tämmöset Lappo Industries for a great purple, elikkä Lappo Industries merkkiset. Merkkiset. More sustainable denim. Tehtävä tarkemmin. No niin, mitä varkut kuitenkin? Varkut ja sellaiset varkut, jotka on kapea malli. Kapea ei. Sitten se kolmas, mitä haluaisin. On tää uusi huppari. Ja tää on long of fit, eli siis normaali huppari. Tällainen näin. Tähän vetoroistus. Tää long fit huppari on vähän pidempi. Sitten tämä. Ja tää on Warp-merkkinen huppari. Mut hei,
aloitetaan ensin vaikka näistä vaatteiden testauksista. Niin mä teen semmosen tämmönen liikkeen, että editoin sillä tavalla tähän videoon, että ne kuvastuu äkkiä mun päällä silleen hypähdyksessä. Niin nähdään sitten. Moi! Elikkä nyt vaihdetaan vaatteet tästä ennen kuin näin. Nyt mä oon niinku uudet vaatteet päällä. Uudet vaatteet päällä! Teette näin ihan kokonaisuutta. Katsotaan, jos me jostain saatais. Mulla on nää päällä näin. Nää päin on sitten housuja. Löytyy tämänkin tästä. Nyt jotain olisi vittu saksia. Vähän pelätty. Siinä on jonkun verran näkyy tästä. Missä se nyt on? Tuohon noin. No. Siinä. Sellaiset. Nyt on vaatteet. Sitten me jatketaan eteenpäin ja nyt me sitten siirrytään unboxoksi ja unboxmaan tätä, joten näinpä näin. Juu. Unboxaamaan tätä näin. Ei mut sit kun avataan. Miten mä toistaista avataan? Totta kai avataan, mut siis jatketaan. Ja tähän ei tarvi siis batterita laisinkaan, että tämä toimii ihmisen, tämä toimii semmoisella kosketussähköllä, mikä tarkoittaa sitä, että ihminen koskettaa ihminen johtaa sähköä ihmisen aivoissa ja muissa rikkisöveen sähköä, niin ihmisen kosketuksesta saa sähköä ja sillä viralla se toimii. Ei tarvitse batterita, vaan ihmisen kosketuksesta niin ihmisen sähköllä se toimii. Tietenkin ohjeet tässä, tarvitaan ohjeita sitten, niin voidaan lueskella niitä sitten. Kaksi tällaista ohjetta, toisen kielet ja toisessa toiset kielet. Sitten tässä on tämä itse ohje, joka... Mistä on toinen? Okei, tää on se, että täältä lähtee. Lähtee sitten. Mm-hmm.
って言うんですけど。ねえ。本当はどうしてどうできたらもしもやるって。けどね。だから振って。もっとやってやる。どうした？ね、ちって焦ってます。だったらせいないけど、したいねけばよりしたんだよ。Tänne yhdessä tämmöisenä. Mä tarvitsen muuten puhelimen siihen, että aloittakaapa hetki, jopa se ei kestä kauan. Aika sit tuli. Ei kestä nyt tankaan.
eli näin sitten, että me avataan täältä tämä.
Mulle taas tota... Kääntäjä täällä esille jo.
Pikku pausi hetki takaa. Nyt jatketaan ja kiinnitetään tähän hetkään. Tuohon palkat käsin. Tuohon näytön. Oikea palkki. Tää on tääkin oikea. Sen palkki. Tänne. Monella on kun valokat käsin yläpuolelle tämä. Olen minä aika suoraan, kun siemellä on tätä. Nyt 24 tuntia, kun se on tuossa ollut tässä 24 tuntia kiinni, niin 24 tunnin päästä sitten, eli näin yhden päivän päästä, niin se saavuttaa optimaalisen kiinni, optimaalisen niin kuin tartunnan. Eli 24 tunnin päästä niin se on tarttunut silläisiin kiinni, että varmasti pysyy siinä sitten kiinni. Saa se. Palautatko siellä pois? Näin. Tästä voi jotain. Näin sitä palautatko sinne. Aloitan takaisin. Sitten tästä aloitin ja tälle kaukohämmenellä trippi käyttävästä niin tästä näin. Siis haluaa käyttää sitä katkaisia ja laittaa sen takaisin. Tässä on nyt tätä. Se oli jotkin sitä, että pois se haluaa saada tästä pois, mutta ei niitä antaa nolla sillä. Aloitetaan säätä. Mä oon hakenut puhelimenkin, että aloitetaan säätä. Otas tästä tämä. Ja sitten mennään ensiksi tekemään maali verkko niin normaalisti kiinni vaikeutettavissa noin tuohon noin. Tästä näin. Sitten täältä laitetaan asetuki. Mm-hmm.
Thank you.
Johan tuli alvaan melkein. Nyt se toimii asetettu teemaa. Siinä se on. Että näin. Teemo tuu. Näin. Ensin jo parissa.